Eli jos on raamattu, jos haluat seurata mukana raamatusta, niin käännä ensimmäinen Johanneksen, siis anteeksi, Johanneksen evankeliumia ensimmäinen luku ja ensimmäinen jae. Tuttu sana, on nyt aivan, jos nyt voi sanoa, että kristinuskon ytimessä näiden jakeiden äärellä. Ja mä luen täältä ensimmäisen jakeen. Alussa oli sana. Sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Voi vielä uudestaan. Alussa oli sana. Ja sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Eli alussa oli sana. Ja kun mennään Mooseksen kirjaan, ensimmäiseen Mooseksen kirjaan, voit lukea, kuinka Jumala loi kaiken hänen sanallaan, eikö niin? Heprealaiskirje itse asiassa sanoo meille, että tämä me voidaan ottaa vastaan ja ymmärtää vain uskon kautta. Heprealaiskirjeen luvussa 11 jakeessa 3 meille sanotaan seuraavasti: Uskon kautta me ymmärrämme, että maailmat on tehty Jumalan sanalla niin, että se mikä nähdään ei ole syntynyt näkyvästä. Eli nyt huomaa, että kun Jumala loi maailmat, niin Jumala loi ne tyhjästä. Tämä maa, pallo, koko universumi tämä ei ole syntynyt alkuräjähdyksestä tai minkään kehityksen tuloksena, vaan tämä on syntynyt Jumalan sanan voimalla. Ja nyt Johannes sanoi, että alussa oli sanaa ja tämä sana oli Jumalan sana oli Jumala. Ja muistatte, mitä siellä luomiskertot meille kerrotaan. Alussa maa oli autio tyhjä. Autio ja tyhjä. Ja sen jälkeen Jumala sanoi, tulkoon valkeus. Ja niin tapahtui. Jumalan sana loi valkeuden. Sen jälkeen Jumala sanoi, tulkoon taivaan kansi erottamaan vedet toisistaan. Ja niin tapahtui. Jumala sanoi, kerääntykö vedet yhteen paikkaan, niin tapahtui. Jumala sanoi, tulkoon tähdet, kuu ja aurinko valasemaan ja näyttämään määräaikoja. Jumala sanoi, tulkoon meren kalat ja tulkoon taivaan linnut. Jumala sanoi taas, että tulkoon kaikki karjalat niin edespäin. Ja viimeisenä hän sanoi, tehkäämme ihminen. Kaikki on luotu Jumalan sanalla. Ja nyt Johannes sanoo meille, että alussa oli sana ja sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Kolossalaiskirjeessä meille kerrotaan seuraavasti jakeessa, luvussa 1 jakeesta 15. Hän on näkymättömän, siis kuka Herra Jeesus. Hän on näkymättömän Jumalan kuva, koko luomakunnan esikoinen. Hänessä luotiin kaikki, mitä on taivaissa ja maan päällä. Huomatkaa, hänessä luotiin kaikki, mitä on taivaissa ja maan päällä. Näkyvät ja näkymättömät. Olivatpa ne valtaistuimia tai herruuksia, hallituksia tai valtoja, kaikki on luotu hänen kauttaan ja häneen tai häntä varten. Siis sekä nykyinen maailma että tuleva maailma. Kaikki on luotu Jumalan sanalla. Kaikki on luotu Kristuksessa ja häntä varten. Tämä tarkoittaa sitä, että sinutkin luotiin Kristuksessa ja sinut luotiin häntä varten elämään hänelle. Ja nyt Johannes sanoo jakeessa 14, että tämä sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellä. Ja tämä on yksi ihmeellisimpiä asioita, mitä Jumala on tehnyt koko ihmiskunnan historian aikana. Hänen sana, joka oli Jumalan luona, joka oli Jumala, tuli lihaksi. Ja nyt mä haluan ottaa pari esimerkkiä siitä, että miten valtavasta asiasta on kysymys, että sana tuli lihaksi. Käännä toinen Mooseksen kirja, luku kolme. Meillä on tuttu kertomus siitä, kuinka Mooses kohtaa Jumalan palavassa pensaassa. Kaikki varmasti muistaa. Ja Jakeesta yksi meille kerrotaan. Mooses paimensi appensa Jetron Midianin papin lampaita. Kerran hän johti lampaat autiomaan toiselle puolelle ja saapui Jumalan vuoren Horebin luo. Nyt huomatkaa, siellä hänelle ilmestyi Herran enkeli orjantappura pensaasta nousevassa tulen liekissä. Eli nyt meille kerrotaan, että se on Herran enkeli, joka ilmestyy Moosekselle. Mooses näki, että pensas oli ilmi liekeissä, mutta ei kuitenkaan kulunut. Hän ajatteli, minäpä poikkean katsomaan tätä suuremmoista näkyä. Miksi pensas ei pala poroksi? Ja nyt jahve neljä. Kun Herra näki, täällä on siis sana jahve. Kun Herra näki, että Mooses poikkesi katsomaan, hän huusi Moosekselle pensaasta, Mooses, Mooses, Mooses vastasi tässä oli. Ja nyt se Herran enkeli on yhtä kuin Herra. Ja sitten meille jatketaan. Mooses on vastannut, tässä olen. Ja sitten jäi viisi, huomatkaa, Jumala sanoi. Ja taas sama tuli, sama pensas, sama Herran enkeli, sama Jahve, sama Herra on Elohim. Eli siellä on hebrean sana Elohim. Jumala sanoi, älä tule lähemmäksi. Riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhää maata. Eli kuka on tämä Herran enkeli, joka on yhtä kuin Herra, joka on yhtä kuin Jumala? Mennään vähän eteenpäin. Ja Jumala ilmoittaa Moosekselle, että hänen pitää mennä Egyptiin ja kertoa hänen suunnitelmat ja niin edespäin. Ja meille kerrotaan jakeessa 14. Tai itse asiassa mä luen jakeesta 13, sama luku. Mooses sanoi Jumalalle, jos minä menen israelaisten luo ja sanon heille, että teidän isienne Jumala on lähettänyt minut luoksenne, he varmaan kysyvät minulta, mikä hänen nimensä on. Mitä minä vastaan heille? Jumala vastasi Moosekselle, minä olen se, joka olen. Hän sanoi vielä, sano israelaisille, minä olen, lähetti minut teidän luoksenne. Eli nyt Jumala antaa itselleen nimen, minä olen se, joka minä olen. Nyt mennään Johanneksen evankeliumin lukuun 13 jos ollaan viimeisellä pääsiäisaterialla Jeesus opetuslasten kanssa. Ja hän kertoo, että yksi tulee kavaltamaan hänet. Ja sitten hän kertoo opetuslapsille syyn, minkä takia hän myös kertoo asioita ennen kuin ne on tapahtunut. Sen sana jakeessa 19. Johannes 13.19. Sanon tämän teille jo nyt, ennen kuin se tapahtuu, jotta sen tapahtuessa uskoisitte, että minä olen se, joka olen. Huomaatteko, mitä Jeesus sanoo? Jotta te uskoisitte, että minä olen se, joka olen. Tämä sama Jumala, tämä sama Herran enkeli ja tämä sama Herra, joka ilmestyi Moosekselle palavassa pensaassa, tuli lihaksi. Ja sanoo nyt opetuslapsille, että te uskoisitte, että minä se olen. Tämä on valtava asia. Mä en tiedä, toivottavasti te ymmärrätte, miten valtava asia tämä on. Ja tiedättekö, tämä on se, mikä on ollut loukkaukseksi aina Jeesuksen ajoista tähän päivään saakka niin monille. Tämä ei voi olla mahdollista. Niin monet on kompastunut tähän jo. Ei voi olla mahdollista. Että tämä sama Jumala tuli lihaksi. Tuli ihmiseksi. Mutta niin se vain on. Ja tiedätkö, jos sinä uskot tämän, jos sä todella uskot sydämessäsi tämän, niin Jumala on aloittanut sussa työn, jonka hän on vievä kerran päätökseen. Hän on vievä työnsä päätökseen sinussa. Hän on vievä sut kirkkauteen, koska hän ei jätä työtään kesken. Haluan ottaa vielä toisen esimerkin, joka osoittaa meille, kuka oli tämä mies. Kuka on tämä mies nimeltä Herra, Jeesus, Kristus, Nasaretilainen? Matteuksen evankeliumi luku 8, kun se oli? Luku kahdeksan kestä 23 eteenpäin. Jeesus astui veneeseen ja hänen opetuslapsensa seurasivat häntä. Järvellä nousi kova myrsky ja vene oli peittynyt aaltoihin, mutta Jeesus nukkui. Niin opetuslapset menivät herättämään hänet ja sanoivat, Herra, pelasta meidät, me hukumme. Hän sanoi heille, miksi olette peloissanne, te vähäuskoiset? Sitten hän nousi, nuhteli tuulia ja merta ja tuli aivan tyveen. Lukee tämän vielä kerran. Sitten hän nousi, hän nuhteli tuulia ja merta ja tuli aivan ty tyveen nyt huomatkaa opetuslapsen reaktio. Miehet hämmästyivät ja mikä tämä mies oikein on, kun jopa tuulet ja meri tottelevat häntä. Kuka tämä mies oikein on? Kääntäkää psalmi 89. Ja sieltä jää kymmenen, tai itse asiassa mä luen vähän aikaisemmin. Tässä on siis psalmi, jossa kirkastetaan ja puhutaan Jumalasta ja samalla tämä on myös messiaaninen psalmi. Meille täällä mä luen vaikka tästä jakaista kuusi eteenpäin. Taivaat ylistävät sinun ihmeitäsi, Herra, ja pyhien seurakunta sinun uskollisuuttasi. Sillä kuka korkeuksissa on Herran vertainen? Kuka Jumalien joukossa Herran kaltainen? Hän on Jumala, suuresti kunnioitettu pyhien kokouksessa, kaikkia ympärillään olevia pelättävämpi. Herra Sebaot, kuka on voimassa sinun vertaisesi? Herra, uskollisuutesi ympäröi sinua. Ja nyt jää kymmenen, huomatkaa. Sinä hallitset meren raivon, kun sen aallot kohoavat, sinä tyynnytät sen. Kuka on tämä mies, jota aallot ja merikin tottelee? Kun Jeesus on myrsky, hän nuhtelee, hän sanoo sanan ja tulee tyveen. Minkä takia? Koska meille kerrotaan, että Jumala yksin on se, joka käskee meriä ja tuulia. Koska kaikki on luotu tämän miehen kautta. Kaikki luotiin hänessä ja häntä varten ja yksi sana hänen suustaan riittää ottamaan meiltä hengen tai antamaan meille hengen. Tyynnyttämään myrskyn tekemään mitä vain hän haluaa. Tämä on ihmeellinen asia. Ja nyt me mennään vielä, en mä nyt voi sanoa vielä ihmeellisempään, mutta vähintään yhtä ihmeellisen asiaan. Nimittäin haluan syventyä vähän siihen, mitä raamatullisesti mitä raamattu sanoo siitä, että Jeesus tuli lihaksi? Nyt sano jotain semmoista, mikä saattaa loukata täällä joitain, mutta pysykää aloillanne. Sillä haluan myös osoittaa teille sanasta, että näin todella oli. Ja tämä tekee Jeesuksen lihasta tulemisen entistäkin ihmeellisen. Sillä Jeesus ei tullut ainoastaan ihmiseksi, vaan hän tuli syntiseksi ihmiseksi. Aloitan Filippiläiskirjeestä. Älkää kauhistuko vielä. Filippiläiskirje luku 1. Meidän se, mitä on nyt sanonut, niin se löytyy ihan teidän sieltä raamatusta, voitte itse lukea sen. Filippiläiskirja, anteeksi luku 2, lue jakesta 6. Hänellä oli Jumalan muoto, siis Jeesuksella. Mutta hän ei katsonut saaliikseen olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon. Hän tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olemukseltaan sellaiseksi kuin ihminen. Eli Jeesus tuli ihmisten kaltaiseksi. Hänet havaittiin olemukselta sellaiseksi kuin ihminen. Ja nyt meidän pitää kysyä, minkälainen on ihminen? Me tiedetään, minkälainen oli ihminen ennen syntiin lankeamusta. Se oli synnitön, eikö niin? Täydellinen. Eli Jumalan yhteydessä ei ollut mitään seinää, ei mitään muuria. Jumalan ja ihmisen väliä. Mutta kaikki muuttui sen jälkeen, kun ihminen lankesi syntiin. Ja sen jälkeen ihminen on tuottanut, lisääntynyt ainoastaan samassa olotilassa, missä hän oli lankemuksen jälkeen. Ei siinä olotilassa, mitä hän oli ennen lankemusta. Muuten hän olisi tuottanut vain synnistä vapaita ihmisiä, eikö niin? Esimerkiksi David psalmissa 51 sanoo. Katso, synnin alaisena olen syntynyt. Synnin alaiseksi sikisi äitini kohdussa. Eli David tunnustaa ja sanoo, että hän on jo kohdusta saakka. Hänet on synnissä siitä, että hän on syntynyt ja siinnyt synnin alaiseksi. Minkä takia, koska hän on syntiin langenneiden ihmisten jälkeläinen. On ihan sama kuin leijona ei synnytä karitsaa. Syntinen ihminen ei synnytä puhdasta ihmistä. Syntinen ihminen synnyttää syntisen ihmisen. Ja sen takia, mitä David toisin sanoen sanoo, että me synnymme tänne orjiksi, me synnymme synnin alaisuuteen. Ja Jeesukset sanotaan, että hän otti orjan muodon, kun hän tuli ihmiseksi. Vielä Job sanoo meille seuraavaa liittyen siihen, että voiko puhtaasta syntyä, eikö anteeksi saastasta syntyä puhdasta. Job 14. Lue jakeesta yksi. Ihminen naisesta syntynyt, elää vähän aikaa ja on täynnä levottomuutta. Hän kasvaa ja lakastuu kuin kukkanen. Hän pakenee kuin varjo, joka ei pysy. Ja sellaista sinä pidät silmällä. Sinä viet hänet käymään oikeutta kanssasi. Ja nyt jää neljä. Syntyisikö saastaisesta puhdasta? Ei yhden yhtäkään. Eli Job sanoo, että nyt meidän esi on Aadam ja Eeva, joka lankesi syntiin. Ja syntyisikö heistä yhtäkään puhdasta? jopa sanoi, ei ainoatakaan. Se ei ole mahdollista. Ja nyt me mennään semmoiseen jakeeseen, mikä mulle henkilökohtaisesti avautuu aivan uudella tavalla. Ei tästä ole kauakaan aikaa. Roomalaiskirja luku kahdeksan. Mitä tarkoittaa, kun Jeesus, kun sana tuli lihaksi? Roomalaiskirja luku 8 ja 3. Mikä laille oli mahdotonta? Ja nyt tähän jakeeseen viittaan, viittasin sillä mun ensimmäisellä avauskommenteilla, missä sanoin, että älkää pelästykö, sillä täältä se löytyy. Mikä laille oli mahdotonta, koska se lihan vuoksi oli heikko, sen teki Jumala. Hän lähetti oman poikansa syntisen lihan hahmossa ja synnin tähden ja tuomitsi synnin lihassa jotta lain vanhurskauden vaatimus täytettäisiin meissä, jotka emme vaella lihan, vaan hengen mukaan. Eli sana sanoo, että kun Jeesus Jumala pyhä, Jumalan poika tuli lihaksi, hän tuli syntisen lihan hahmossa. Toisin sanoen, kun Jumala tuli ihmiseksi, kun sana tuli lihaksi, Jeesus tuli tähän samaan ruumiiseen, mikä meilläkin on. Ymmärrättekö kaikki ne vajavaisuuksineen? hän tuli tähän samaan ruumiiseen. Sen takia hebrealaiskirja sanotaan, että hän oli kaikessa kiusattu, niin kuin mekin. Mutta mikä on se ero? Kuitenkin ilman syntiä. Ymmärrättekö, että hän oli kiusattu, koska hän eli tässä samassa ruumiissa. Tässä samassa syntisessä ruumiissa hän oli kiusattu kaikella tavalla, millä säkin oot kiusattu oli se seksuaalinen osa-alue, oli se mikä tahansa elämän osa-alue, hän on ollut kiusattu samalla lailla kuin sinä. Erotuksena sinusta ja minusta hän ei koskaan langennut syntiin. Hän ei koskaan ajatuksissakaan muistakaa Jeesuksen vuorisaarna, mihin hän asetti rimat. Hän itse ei koskaan alittanut näitä rimoja. Teistä kukaan ei ole niitä täyttänyt, mutta hän teki sen, ja eikö tämä ihmeellistä, mitä Jeesus teki? Siis hän tuli tähän samaan lihaan, missä sinä olet. Ja jos sinä tunnet vähänkin Jumalaa ja elät valossa, sen näet, mitä tämä on, tämä ruumis. Jeesus sanoi aikalaisille, ja meillä annetaan todistus, että hän itse tiesi, hän ei tarvinut todistusta ihmisiltä. Minkä takia? Koska hän itse tiesi, mitä ihmisessä on. Ja ymmärrättekö, miten valtava asia on, että hän kulki alusta loppuun tämän vaelluksen, hairahtamatta kertaakaan. Ristin puulla kaikessa solvauksissa, herjauksissa, hän ei ajatuksissakaan mennyt kertaakaan niin pitkälle, että se olisi ollut syntiä. Ja tiedättekö näin, tämä, tämän takia, näin, ymmärrättekö, että näin hän naulitsi synnin ristiin. Hän voitti sen vallan. Hän oli se, joka sen teki. Daavid ei tehnyt sitä. Noa ei kyennyt siihen. Abraham ei kyennyt siihen. Kukaan ei ole kyennyt siihen, paitsi hän. Hän voitti. Hän voitti sen vallan. Hän kulki tässä ruumiissa. Ja hän voitti sen. Ja hän naulitsi sen ristiin. Ja sen takia kuolema ei voinut pitää häntä. Ja hänet herätettiin kuolleista. Ja hän elää rukoillakseen meidän puolesta. Ja sen tähden ainoastaan hänessä meillä on voima vastustaa syntiä. Vain hänessä. Tämä on ihmeellinen asia, veljet ja sisaret. Mutta tämä on totta. Se ei olisi totta, eikä se olisi mahdollista, jos Jeesus ei olisi tullut tähän ruumiiseen, kulkenut täydellistä elämää ja saanut voittoa, mutta koska hän teki sen, sen tähden meillä on nyt avoin lähde syntiä ja saastaisuutta vastaan. Niin kuin Sakaria profeetta sanoo. Mutta se on mahdollista ainoastaan hänessä ja hänen nimessään. on jotain niin valtavaa, että mun tuska on se, että mä en voi tätä teille kommunikoida sillä tavalla, mitä mä haluaisin. Miten valtavasta asiasta on kysymys sun kohdalla ja mun kohdalla, joka taistelet synnin kanssa. Jos sä, en mä siis halua sanoa, että jos sä oot rehellinen, jos sinä vaellat valossa, sä tiedät, mitä on taistella milloin minkäkin himojen kanssa ja halujen kanssa. Sä tiedät, että me hairahdutaan monen monta kertaa. Sä tiedät, miltä tuntuu kompuroida ja kaatua. Sä tiedät, koska sä vaalat valossa. Ja tiedättekö, vaikein asia, mitä meidän on tehdä, on lopettaa itse yrittäminen, voittaa syntiä, vain katsoa häneen. Vain huutaa, Herra, auta, vapauta mut tästä, koska sinä voitit. Ja sinä voit. Tiedättekö, mä oon elänyt tätä elämää, mä tiedän, että te, teistä Varmasti monet on elänyt tätä elämää, kun me saamme mennä eteenpäin Kristuksessa. Ja kun hänen voimansa ristin työ muuttaa meitä askel askeleelta, me saadaan vapautua enemmän ja enemmän synnin vallasta. Tiedättekö, tästä on kyse? Ristin evankeliumissa. Jumala, Jeesus ei tullut pelastamaan meitä ensisijaisesti helvetin tulelta. Se on kyllä bonus. Hän tuli pelastamaan meidät synnin orjuudesta ja vallasta. Tiedättekö, meidän suurin ongelma on se, että me emme Miten mä sen sanon, että mä sano sitä väärin. Meidän suurin ongelma taistelussa syntiä vastaan on se, että me yritetään itse. Me yritetään tehdä sitä, minkä Jeesus teki. Mutta kun se ei koskaan tuonnistu, onnistuu. Se ei koskaan tuonnistu onnistuu sulta. Sä et ikinä voi vapautua itse synnin vallasta. Me voidaan parhaissa tapauksessa päästä eroon joistain synnistä ja se korvautuu ainoastaan toisella. Tiedättekö, mikä on mahtavaa ristin elämässä, evankelimin ristintyön elämässä. Jos ajattelette huippu ja mä kuulin itse tämän yhdeltä saarnaajalta, vertauksia. Mun mielestä on niin hyvä vertaus, että mä haluan jakaa tämän teillekin. Jos ajattelette huippurheilijaa. Huippurheilija, sen, sen polku on näin. Se menee ylöspäin, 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 ylöspäin. Sitten tulee ehkä 30 vuotta ja sitten se menee alas. Eikö niin? Tässä on ihmisen ja huippurheilijan ura ja kehitys. Ja se tulee muuten rajusti alas. Mutta tiedättekö, ihminen, joka todella vaeltaa Kristuksessa, niin pyhityselämä, Kristuksen kanssa elämä on jatkuvaa ylöspäin menemistä. Ja se tarkoittaa, että vaikka tämä rapistuu, tämä ruumis, niin aina viimeisiin hengenvetoihin saakka, sairasvuoteella, kun ei enää jaksa edes vuoteesta nousta, niin me voidaan edetä pyhityselämässä. Me voidaan kasvaa Kristuksen tuntemisessa. Tämä on valtavaa. Ja kerran käy ilmi se, miten me ollaan tämä elämä eletty. Ollaanko me eletty tämä elämä Kristuksessa vai emme? Mä luulen, että meitä tällä kertaa nyt tähän. Tämä oli semmoinen, minkä mä halusin parhaani mukaan nyt tuoda teille. Ja mennään seuraavalla sitten sunnuntaina. Jatkan tästä samasta aiheesta, mutta sitten menen uudesti syntymiseen ja siihen, miten Jumala on aloittanut kaiken uudeksi tekemisen ihmisestä. Amen.